Morjesta ihmiset, terveisiä taas Lapista. Tällä kertaa Suomen suurimmasta kansallispuistosta eli Lemmenjoen kansallispuistosta täältä Inarista. Tästä lähtee suunnilleen viikon mittainen vaellusreissu. Lähdetään etsimään vähän seikkailua ja elämyksiä tuolta erämaasta. Mennään käymään tuntureiden päällä katsomassa maisemia. Sitten liikutaan tuossa Lemmenjoen jokivarren hienoissa maisemissa. Ja tällä kertaa olisi kuitenkin tarkoitus ottaa vähän rennommin, käyttää enemmän aikaa kalasteluun ja semmoiseen, että nyt ei kävellä 125 kilometriä niin kuin Pätsärissä viime kerralla. Että tästä on tarkoitus tulla vähän lepposampi reissu, mutta niin kuin tiedätte, niin mun suunnitelmat ei ole koskaan kiveen hakattuja. Että voi olla, että tämä menee just ihan eri tavalla sitten kuin mitä mä oon suunnitellut tämä reissu, mutta katsotaan mitä tästä tulee. Tervetuloa mukaan reissuun! Mä oon tämmöisellä joenkielisen kodalla täällä 5,5 kilsaa on kävellyt tosta Jurkalahden kylältä, mistä lähdin liikkeelle. Ja mun piti pitää tässä vaan taukoa, mutta nyt mua väsyttää tällä kertaa toi matkanteko tänne pohjoiseen niin paljon, että mä jään tähän yöksi ja panostan tuohon lepäämiseen heti kärkeen. Tästä se suunnitelmien veivaus heti alkaa. Juna oli tosi täynnä ja oli paljon semmoista hälinää. Ja sitten kävi kaiken huipuksi vielä sillä lailla, että mun lähettyvillä siinä oli tämmönen hieno herrasmies, joka ilmeisesti tykkää useamminkin käyttää kenkiä ilman sukkia. Ja hän riisunen haisivat kenkänsä siinä tyytyväisenä sitten ja rupesi nukkumaan, mutta mä kyllä pahoitin mieleni siitä, että se haju valtasi sen koko junaosaston ja se oli aivan niin kuin järkyttävää, eikä se meinannut loppua millään. Että oli kyllä taas oikein näitä julkisen liikenteen hienoimpia hetkiä. Juna oli siis aivan täynnä, että ei siinä oikein sitten voinut mitään paikanvaihtoakaan sen kummemmin ruveta miettimään. Siellä sitä tunturia jo näkyy. Noita on tuossa useampi rinnakkain semmosena ketjuna. Noiden yli kävellään huomenna, tai ainakin jonkun tommosen mäen yli. Muutakin väkeä on liikkeellä reilusti. Se on useampi porukka jo tullut vastaan. Kyllä tänne mahtuukin ihmisiä, tämä on valtavan iso puisto. Keitän vähän pakuriteetä ja menen sitten pystyttelemään oman majoitteen. Tää on sen verran vilkas reitti näköjään, että voi olla, että aamulla heti tulee jotain väkeä.
sitten vaan unta palloon. Olen ollut tänään jotenkin niin väsynyt, että huomisesta toivoo oikeastaan semmoista niin kuin uutta starttia tähän reissuun. Mä nukuin niin katkonaisesti siellä junassa ja bussissa sama homma. Mut joo, ei muuta kuin lepoa ja sitten huomenna uusi päivä. Toinen vaelluspäivä on nyt sitten alkanut ja mä oon nousemassa tonne joenkielisen tunturin päälle tässä ja tuolta suunnasta on tulossa siis. On todella kuuma päivä, jos ei ihan ole hellen lukemissa, niin lähellä aivan varmasti ja hiki virtaa ihan liikaa jaksamisen kannalta ja täytyy pitää taukoa tässä. Pysähdyinkin tähän tämmöiselle varjopaikalle tähän rinteeseen. No tuolla on sitten menosuunta, tosta noustaan joenkielisen tunturin päälle ja siitä jatkuu sitten jonotuntureita sen jälkeen. Siinä on viipustunturit. Sen jälkeen siinä on useampi huippu ja mennään sen koko rimpsun yli sitten. Eteenpäin ja ylöspäin vaan sitten. Täällä hiukan ylempänä käy onneksi edes pieni tuulenvire, koska tuolla alhaalla oli täysin paikallaan seisova ilma ja se teki sen kuumuuden kyllä aika pahaksi siellä. Että nyt on onneksi edes vähän parempi. Oho, täällähän olikin oikein tommonen kunnollinen kivikeko täällä päällä. Tommonen miehenkorkuinen kivikasa. Noitahan ei saisi tehdä. Se on ollut ihan valtakunnan uutisissa saakka, että kiviä ei saa pinota eikä siirrellä. Samaan aikaan kuitenkaan Metsähallitus ei näe mitään ongelmaa siinä, että myönnetään kaivosyhtiöille malminetsintälupia luonnonsuojelualueillekin, että siitä voi sitten jokainen vetää omat johtopäätökset. Pientä tankkausta välillä. Katsotaan sitten vähän maisemia, että mitä kaikkea täältä näkyy. Tuolla Koillisen suunnassa voidaan nähdä pätkä tuota varsinaista Lemmenjokea. Se mutkittelee tossa ja laskee sitten Paatarinjärveen tuolla myöhemmin. Ja saamen kielessähän se on Lämminjoki. Ilmeisesti tuo jokilaakso on sitten näyttäytynyt pikkusen lämpimämpänä erämaan ihmisille sitten verrattuna tähän tosi karuun ympäristöön ja siksi Lämminjoki. Siitä on varmaan tullut myöhemmin sitten muunnelma suomen kieleen, että Lemmenjoki. Tuolla sitten suoraan mun sormen yläpuolella tuolla järven tai tuon leventymän kohdalla näkyy tommonen valkoinen piste ja siinä on vanha Kaapin Jounin pihapiiri. Kaapin Jouni oli joku tämmönen vanhan ajan pororuhtinas, joka asui tossa sitten ja johti sitä toimintaa tuosta käsin sitten. Siinä on siis taloja, sitten siinä on ulkorakennuksia ja jotain semmoista niin kuin poroaitausta siinä pihapiirissä. Mä en porotaloutta mitenkään sen paremmin tunne, mutta semmoisen käsityksen on ainakin saanut, että nämä vanhan ajan pororuhtinaat oli aika mahtavia miehiä, että presidentti Kekkonenhan kävi aikanaan ainakin tapaamassakin täällä jotain paikallista pororuhtinasta ja linnan juhliin oli kutsuttuna niitä ja en tiedä sitten mitä kaikkea valtaa ne on käyttänyt täällä. Ihan mielenkiintoista sinällään. Länteenpäin sitten, niin tossa on Hanhijärvi. Sitten tuolla kauempana näkyy noita Maaresta-tuntureiden huippuja. Ne on niitä isoimpia tuntureita sitten tässä puiston alueella. Ja viime kesänä, vuosi sitten, katseltiin tuolta joltain huipulta tänne päin, että näitä on aina hauska nähdä vähän niin kuin eri suunnista näitä tuntureita, että oppii samalla tuntemaan paremmin aluetta. Sitten tuonne lounaaseen, mihin tästä olisi tarkoitus jatkaa matkaa, niin tuossa näkyy Ravadaspää, sen vieressä Poikkipää. Sitten nuo tummemmat ja korkeammat tuolla takana on sitten viipustuntureiden huippuja. Ja Lemmenjokihan virtaa tuossa sitten koko matkalla tietysti, se nyt ei vaan tähän näy, mutta se virtaa semmoisen aika isona tonne aina noiden korkeimpien viipustuntureiden huippujen luokse ja siitä alkaa sitten vielä se joen latva.
No Viipustuntureiden takana ja sitten tonne enemmän etelän puoleen, niin siellä avautuu sitten valtavia alueita tätä kansallispuistoa, että toi erämaaosuus tästä puistosta on todella suuri. Ja siellä on lukemattomia tuommoisia koivikon peittämiä matalampia mäkiä ja jokia risteilee siellä väleissä. Ja aika tuommoista pienipiirteistä maastoa kuitenkin, että mitään semmoista ihmeellistä nähtävää siellä ei ole, mutta jos välttämättä haluaa olla yksin ja viettää aikaa siellä jokivarsilla, niin tonne vaan sitten. Nyt täytyy vähän taktikoida tämän päivän kulkua huomista ajatellen, koska mä katsoin tuossa säätietoja ja huomisaamuna alkaa semmoinen vuorokauden mittainen, ajoittain tosi kovakin sade, että vettä tulee reilusti vuorokauden aikana ja täytyy tänään mennä johonkin semmoiseen paikkaan yöksi, että siinä on tarvittaessa sit aika mukava pitää sadetta, että ainakaan siihen kaikkein kovimpaan kaatosateeseen en lähde kävelemään. Lemmenjoki on tosiaan Suomen suurin kansallispuisto. Tämä on 2864 kilometriä pinta-alaltaan, että se on valtava alue ja suurin osa on siitä tuommoista hyvin harvakseltaan kuljettua erämaavyöhykettä, että tässä niin kuin varsinaisen Lemmenjoen jokivarressa sitten on enempi ihmisiä, mutta tuolla syrjemmällä saa kyllä olla sitten aika varmasti rauhassa. Täällä myöskin niin kuin monessa muussakin vaelluskohteessa, niin tämä koko alue on saanut nimensä yhdestä tietystä paikasta täällä, eli Lemmenjoen mukaan on nimetty sitten tämä koko kansallispuisto Lemmenjoen kansallispuistoksi, että siinä tulee helposti vähän sekaannuksia, että puhutaanko niin kuin koko alueesta vai siitä jostain tietystä paikasta. No niin, taktiikkapalaverin tulos oli, että nyt mennään alas tuohon Lemmenjoen jokivarteen. Mä ostin sinne 18 tunniksi kalastusluvan. Voi kalastella tuossa illalla ja sitten siinä on niitä leiripaikkoja niin johonkin semmoiseen täksi yöksi ja sitten huomenna voi siinä katsella, että paljonko sitä vettä sitten tosiaan tulee, miltä se näyttää, niin siinä on sitten polttopuut ja muut noilla leiripaikoilla, niin siinä on mukavampi viettää sitten aikaa, jos on tosiaan ihan järkyttävä kaatosade. Porovainaa. Ei ole ihan kauhean vanha, kun haiseekin vielä. Nonni, pääsin tunturin kylkeen alas tänne rantapolulle ja nyt pitäisi paikallistaa tosta sitten yksi leiripaikka. Mä otin kompassisuunnan tuolta ylhäältä, mutta siinä oli niin jyrkkää niin pitkällä matkalla, että oli pakko tehdä semmoista leveätä siksakkia, että pääsi järkevästi alaspäin ruhjomatta varpaitaan kengissä, niin kyllä mun kompassisuunta varmaan siinä meni sivuun aika lailla. Mutta ei se mitään, kyllä mä niin kuin karkeasti tiedän missä välissä mä olen ja mistä leiripaikkojen pitäisi löytyä. Vitsi tätä kuumuutta. Tää on niin paha. Täällä alempana ei tuule juuri lainkaan.
Pieni harri oli siinä. Joku 20 senttinen ehkä maksimissaan. 10 senttiä puuttuu. Pieni harri taas. Tulin tämmöiselle Härkäjärven telttailualueelle. Ei ole ketään muuta edes täällä. Kerkeää vähän vielä kalastelemaan tässä ja sitten leiri pystyy. Pari harjusta. Yes. Siinä on hyvät kalat yhdelle ihmiselle. Mulla on tattarijauhoja ja voita. Mä teen tuoretta tattarileipää ja paistan noi kalat niitten kanssa. Ai. Toi harjus on todella hyvä kala. Tykkään tosi paljon. Rasvainen, hyvä kala. Hellepäivä ja on ollut koko päivän saappaat jalassa. Aika rankkaa. Haju ei ole kuitenkaan mitään verrattuna siihen junan herrasmiehen jalkojen ja kenkien hajuun.
Pakuri on mun uusi suosikkijuoma nyt metsäreissuilla. Mä oon joskus maistanut sitä enkä hirveämmin tykännyt, siis joskus kauan aikaisemmin, mutta nyt jotenkin aika on tullut kypsäksi, että oon tykästynyt tähän, niin tätä tulee juotua jatkuvasti. Uudet palaset kun laittaa ensimmäistä kertaa, niin niiden ei tarvitse kiehua kuin ihan pienen hetken. Niitähän keitetään siis uudelleen ja uudelleen niin kauan kuin niistä vaan saadaan makua ja väriä irti. Täältä mun rohtopussista löytyy myös kalalle mausteet. Mulla on täällä sitruunapippuria, suolaa tietysti. Mulla on myös valkosipulirouhetta, mutta se taitaa olla jossain eri pussissa. Näilläkin pääsee jo pitkälle kyllä. No sitten sitä leipää. Leipähän on yksinkertaisimmillaan vaan jauhoja, vettä ja suolaa. Ja mulla on tässä mukana puoli kiloa tattarijauhoja tätä reissua varten. Sitten mulla on tämmönen kevyt teräslautanen sen leivän paistamista varten. Ja otin vielä sitten Trangian kahvan, joka jotenkuten sopii tohon, niin saa leivät sitten paistettua. Niin. Tästä ei niinku leipä paljon yksinkertaisemmaksi kyllä mene enää. Tää on aina hyvä idea laittaa nämä muovipussien solmut tosi tiukalle, eikä ajatella sitä avaamista yhtään siinä. No niin, otetaan tosta monenakohan päivänä mä näitä söisin sitten. Tossa olisi varmaan aika passeli. Sitten lisäillään varovasti vettä, ettei tule liian löysää. Laitan tässä vaiheessa suolaa tuohon. Sitten vaan järvivettä siihen. Jännä tuoksu tässä tattarissa, mutta on tosi hyvä jauho kyllä. Hyviä semmosia leipäsiä tulee. Sitten jos ei muuten hirveästi syö tattaria, niin tulee jotain semmoista vähän niin kuin erilaista sinne eräreissulle, ettei ole niin kuin ihan sitä samaa jotain vehnäleipää tai ruisleipää, mitä sitten muutenkin syö. No niin, pienellä hienosäädöllä on päästy siihen tilanteeseen, että toi koostumus olisi aika hyvän oloinen. Tulisikohan siitä, että se saisi olla aika ohut tietysti paistamisen kannalta. Katsotaan minkä paksunen tästä tulee, jos mä levitän sen suoraan yhdestä köntsästä tähän. Kyllä tämä voisi mennä tällainen ehkä. Pienellä riskillä, mutta se on aina hyväksyttävää. Tämä paistetaan siis jauhoissa, ei rasvassa, niin tänne pohjalle pitää saada näitä irtojauhoja. Sen voin luvata, että tulee mitä tulee tästä, niin mä aion syödä sen, että mä lisään sit voita sen mukaan, että jos tulee kamalaa tai jotakin muuta outoa tästä, niin
vähän enemmän smörreää vaan kylkeen sitten. Mä luulen, että noin kalat viimeistään kyllä tekee tästä syötävää myös. Joo, oiskohan se siinä. Sitten ritilän päälle hiillokselle. Se on tommonen metsän maku tässä pakurissa. Nykyaikaisiin semmosiin esanssimakuihin tottuneille se voi olla tietysti vähän laimeeta, mutta mä en tiedä, mulle tää avautui nyt jotenkin hiljattain tosi hyvin kyllä tää pakurin maku. Tykkään tästä kyllä ihan aidosti. Ai. Näissä olosuhteissa vastapaistettua leipää ja kalaa suoraan järvestä. Tää on aika kova juttu. Juu, sadepäivähän se. Pitkin päivää on tullut vettä vaihtelevissa määrin. Välillä tosi paljonkin, välillä vaan semmoista runsasta tihkua, semmoista sadesumua. Ihan pieniä taukoja oli välissä, mutta ei juurikaan. Kello on nyt 6 illalla, nyt jatketaan eteenpäin. Sade vaikuttaisi tauonneen nyt vähän niin kuin paremmin tässä ja päiväkin on ihan pikkusen kirkastunut, niin päätin lähteä liikkeelle. Mä heräsin vähän ennen 10. Sade ei ollut vielä alkanut, mutta se roikkui jo ilmassa semmosena niinku todella paksuna harmautena ja semmosena niinku oli tyyntä ja semmoista selkeästi sen olosta, että kohta lähtee. Mä tein tossa 3 ruokaa päivän mittaan, oli jotenkin tosi nälkäinen olo ja söin kaikessa rauhassa siinä. Pari muuta kulkijaa kävi tossa ruokatauolla ja niiden kanssa höpöteltiin tossa ja semmoista. Kuuntelin pari jaksoa podcastia puhelimesta. Siinä se aika meni ihan mukavasti. Nyt on hyvä tämmönen sateen jälkeinen raikas ilma ja lämpötilasta lähti 10 pois. Nyt on semmonen 15, niin tää on vaeltamisen kannalta paljon parempi kuin 25. Mun anorakkinikin on aivan tommonen kirjava kaikesta siitä hikoilusta eilen. Toi on siis suolaa, mitä mä oon hikoillut ulos.
siinä oli venetaksi täynnä ihmisiä, niin saattaa olla, että Ravadasjärven autiotupa on hyvinkin hiljainen. Täytyy mennä kattelemaan. Siinä on ainakin ihan mukavaa telttailumaastoa siinä ympärillä, vaikkei tupaan sitten meniskään. Mä en ole itse asiassa mitään varsinaista suunnitelmaa kyllä tälle päivälle vielä tehnyt, että se on vielä auki, että mihin tässä lopulta päätyy tänään. Tää on Härkäkoski. Tuolla ylitysveneellä mennään yli. Joku oli vetänyt ton veneen liian pitkälle tonne hiekkarannalle. Oli tosi vaikea saada se irti tuolta, kun toi systeemi on semmonen, että kun sä vedät niinku täältä päästä, niin se kaikki voima niinku tuppaa häviämään tuohon matkan varrelle jotenkin, kun se on tommonen niinku löysä ja vellova toi systeemi. Et sä et saa sillä niinku terävästi nykästyä, vaan se voima niinku hiipuu tuohon matkan varrelle. Toi on ihan uskomattoman huono ylitysvene. Ne on niin kankeet ne rullat siellä köysikiskossa tai siellä, että mäkin joudun vetämään niin kuin kaikin voimin. Ja mä painankin kuitenkin sen 100 kiloa, että mä en oikein ymmärrä, miten pikkuihmiset edes pääsee tosta yli. Mä kiskoin lopulta poikittain sen paatin siitä virrasta yli, kun ei se suunnassa pysyminenkään ollut mitenkään helppoa sen narusysteemin kanssa. Hieno ilta tuli sateiselle päivälle. Aurinkokin vähän näyttäytyi tuossa hetkittäin, mutta ei se varsinaisesti paistanut tähän, että se näkyy enemmänkin tuolla puiden latvoissa tuolla kauempana. Hienon näköistä kyllä, ja etenkin sateisen päivän päätteeksi. Tosi paljon on pientä harjusta näissä rantavesissä, että tässä on matala ranta tosi pitkällä matkalla, niin tässä on paljon pientä kalaa. Ne isommat kaverit vaan tuntuisi puuttuvan, ei ainakaan käy mun koukkuun. Joo, mäkin lähden nukkumaan tästä. Mä menen tuohon autiotuvalle yöksi. Siellä on 3 muuta vaeltajaa kanssa, niin sinne mahtuu kyllä hyvin. Toivottavasti siellä ei ole lämmitetty kämppää ihan saunalämpötiloihin saakka. Se on aina vähän riskinen, kun nukkuu autiotuvassa, että joutuu liian kuumaan, mutta se selviää kohta. Ihan mukava päivä. Hyvät iltaruuat tuli tuossa syötyä ja nyt ihan hyvillä mielin nukkumaan ja huomenna uusi päivä. Mä tuun katsomaan noi tulet vielä sammuksiin ja sitten tosta mä vien noin kamat nyt tonne tuvalle.
Pitskönkällä on aina hieno käydä. Upea paikka. Tämäkin jäätyy talvella niin, että semmonen ihan pieni veden lirinä vaan kuuluu jään alta sieltä. Mä oon kerran tässä talvella käynyt ja se oli aika hämmästyttävää, minkälainen kokemus oli silloin käydä tässä, että todella erilainen. Ja se kertoo paljon kyllä talven voimasta täällä Pohjolan perällä. Tämä on Kultahamina. Täällä on tämmönen kota ja sitten tässä on autiotupa. Toi on itse asiassa vanha kullankaivajien kämppä, josta on sitten tullut osaksi autiotupa ja kullankaivajilla on käsittääkseni edelleenkin oma pieni osuuteensa tossa, niin kuin joku erillinen huone tuossa kämpässä. Tää on tämmönen mönkiä varikko. Kullankaivajien kulkupelit on täällä ja ne kulkee sitten veneellä tänne ja pois sitten jokea pitkin. Tällä alueellahan on siis pitkät perinteet tuossa kullankaivuussa, että joskus 1800-luvun puolella jo täältä on etitty kultaa, tuossa taulussa sanotaan, ja sitä on vaihtelevalla menestyksellä sitten löytynytkin täältä, että täällä on edelleenkin noita kultavaltauksia tuolla puiston alueella. Tuosta kullankaivuustahan on käyty täällä pitkää taistelua, kun just kansallispuiston perustamisen ehtoja aikanaan on ollut, että kullankaivuu saa jatkua puistosta huolimatta. Ja nyt kuitenkin valtio on kieltänyt koneellisen kullankaivamisen täällä. Eli kaivinkoneet pitää viedä pois ja ainoastaan lapiopelillä saa kaivaa jatkossa. Ja kullankaivajat on täynnä pyhää vihaa tietysti, että heidät on petetty, mutta en mä tiedä sitten. Mun mielestä konekaivaminen ei kuulu tämmöiselle alueelle, että se on tietysti harmi, että joltain menee työ ja näin, mutta että nämä on kuitenkin koko läntisen Euroopan viimeisiä tämmöisiä isoja aitoja erämaita, että kyllä mun mielestä se menee selkeästi edelle kuitenkin tässä asiassa. Ja nämä on aika yrittelijästä porukkaa, että jos sä oot kaivannut kultaa erämaassa, niin mä luulen, että sä kykenet kyllä etsimään itsellesi uuden työn ja löytämään niin kuin toisen alan, että mä luulen, että nämä ei ole mitään ihan tumpeloita nämä ihmiset kuitenkaan. Nämä on pärjääviä ihmisiä. Sitten vaan muutto Helsinkiin ja etsimään töitä vaikka kukkakaupasta tai jostain askartelutarvikeliikkeestä. Itse asiassa unohdetaan kaikki asiakaspalvelutehtävät. Näillä on vähän semmoinen karski tyyli, että jos kullankaivaja sanoo 5 sanaa, niin niistä 3 on kyllä kirosanoja vähintään. Tyhjä tupa. Pitäisiköhän tuoda rinkka sisälle sitten vaan ja asettua taloksi. Täällä on todella kuuma, mutta ehtiihän tässä tuulettaa ennen yötä. Joku on vähän lämmittänyt. Tämmönen hauki tarttu koukkuun tuolta matkan varrelta. Niin pitäisi paistaa tämä. Laitetaan suolaa ja sitruunapippuria tosta vähän. Vähän on harva ritilä tässä, mutta tuosta pihalta löytyy onneksi joku tämmönen halsterin tapainen, niin sillä homma hoituu.
Mä haluaisin tän nyt paistaa tosi pienellä lämmöllä kyllä. Taitaa olla aika kuuma kyllä vielä tossa. Lähde, tai Lapissahan se on kaltio. Tommonen olisi itsellä kyllä kiva olla, tommonen hyvin juokseva lähde. Se on niin hyvää vettä. Tunturin läpi suodatettua vettä. No niin, Alin eräkeittiössä olisi tänä iltana nyt sitten tarjolla erittäin hitaasti paistettua haukea. Sitten on pari tattaririeskaa, joiden kanssa tulee tietenkin voita. Sitten kattilassa on vähän keitettyä makaronia ja reilusti valkosipulia, niin eiköhän näillä taas päästä vähän matkaa eteenpäin tässä elämässä. On kyllä hirveä nälkäkin, että nyt vaan syömään sitten. Hauki on vähän tommonen villin makuinen kala ja hajunen myös. Mä en tiedä voiko sitä oikein kuvata muulla. Mä en tiedä sopiiko se kaikkein hienostuneimmille ihmisille, että se vaatii ehkä vähän erilaisen asenteen. Kylläpä tulikin syötyä hyvin. Meinasin ihan nukahtaa tuohon pöydän ääreen. Ei ole muita ihmisiä enää kyllä. Saa olla ihan yksin täällä tuossa. Eikä siinä. Hyvää yötä. Huomenna uusi päivä. Morgan Viipus. Tää ei ole kuin reilu 600 metriä, mutta täältä kun katsoo koko tämän maiseman yli, niin tuntuu niin kuin olisi koko maailman huipulla täällä. Lämmin joki ja sen jokilaaksoa. On kyllä komeata maisemaa, kyllä silmä lepää. Se oli joko tuolla Kultahaminan tai sitten Ravadasjärven autiotuvan vieraskirjassa, kun joku ulkomaalainen kirjoitti, että
kun täällä kulkee, niin se on sielun tuulettamista ja se on mun mielestä kyllä aika hyvin sanottu, että jäi heti mieleen. Nämä parhaat hetket täällä on niinku just sitä. Kattokaa nyt noita mahtavia maaston muotoja. Jääkausi on ne tohon laittanut ja ne on siitä saakka ollut siinä. Näyttäisi jonkun tornin jäänteiltä. Onkohan tää ollut joku palovartijan tähystystorni tai semmonen? En tunne tarinaa. Kertokaa ihmeessä, jos joku tietää. Sitten tämmönen kivistä kasattu tuulensuoja. Siinä on saanut tehdä vähän jo hommia, kun on kasannut noin. Sokostin päällä UKK:ssa on muistaakseni samanmoinen. Vähän lisäenergiaa. Tää on tämmöstä kaakaojuomajauhetta. Toimii myös tällä tavalla nautittuna. Uusiin vaelluskohteisiin on mukava mennä ja uusissa paikoissa usein kokee ne parhaat elämykset, mutta tuttuihinkin paikkoihin on yhtä lailla mukavaa palata ja siinä oppii tuntemaan maastoa paremmin ja voi oppia taas jotain uutta alueen paikoista ja tarinoista ja ne samat tunturit näyttääkin taas ihan erilaisilta eri suunnasta katsottuna ja eri reittejä kulkiessa. Tämä Lemmenjoen aluehan on täynnä värikästä historiaa ja monenlaisia tapahtumia. Harmi vaan, että se on paljolti semmoista riitaisaa historiaa ja kai se on lopulta sitten niin, että kaikkialla missä on ihmisiä on vänkäystä ja riitelyä ja tahallista toisen osapuolen väärin ymmärtämistä. Joka tapauksessa oli taas tosi mukavaa viettää Lemmenjoella aikaa ja vaikka vaellus sinällään jäi hyvin vaatimattomaksi, niin oli kyllä hienoja hetkiä, kun sai syödä itse kalastettua harjusta tattarileivällä nuotion vieressä istuessa ja sai nauttia tästä rauhallisesta metsäerämaan tunnelmasta. Tuntureilla oli tosi hienoa päästä käymään ja koko Lemmenjoen jokilaaksohan on täynnä hienoa ikimetsää, jonka veroista ei ihan joka paikasta löydy. Mutta tämä reissu päättyy tähän. Minä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjes!